Nyt lähdetään täällä Tarton vanhaskaupungissa vähän ajelemaan näillä meidän firskuilla. No, otettiin tässä pienet välipalat ja laitoin. Ja kohta lähdetään. Tartossa mennään katedraalin kupeessa vai tää suurkirkko täällä, rauniot ja muuta. Ja meillä on nämä omat sähköpyörät mukana. Ja olet poikennut reitiltä 60 metrin. Osman kartta antaa sieltä ohjeet. Täällä mennään. Suurkirkon raunioilla mennään. No me tulee sieltä perässä. Tälle.